että niinku mun kaikki seisovat kissat. Sori, mä en nyt tätä juontajaa kolliella tai käskäntäkillä. Enkä seisoa tai sillä rommantialaisella, vaan nyt minä olen täällä juontajana. Sori, mulla on vähän korkko kipeä, niin mä kuulostan tältä. Mut nyt mennään niihin seisoviin kissoihin. Eli mä näytän tänään mun kaikki seisovat kissat. Niitä on 6 ja mä toivoisin niitä hyvin paljon lisää. Minä voin vaihtaa seisovia teidän kanssanne, kunhan se on toinen seisova, mihin minä vaihdan. Minä rakastan eniten Petsopeista seisovia kissoja ja minä keräilen niitä seisovia kissoja. Kolleita minä keräilen toisiksi. Ja sitten mä keräilen niitä täysjandokkeja kolmanneksi. Mutta lopetetaan tää lööpärin puhuminen ja mennään petseihin. Ensimmäisimmäksi tällainen. Ja täällä on reikä. Ja sitten jos te haluatte keskustella minun kanssa vaikka vaihdosta, niin teillä täytyy olla WhatsApp. Sitten minulla on tällainen petsi, seisova, ja täällä on reikä. Vaikka tulisi hyviä tarjouksia tätä, minä en vaihda. Tämä on minun lempparini. Sitten 3, joka ei ole kyllä aito. Minä sain tämän eurolla Ebaista. Tällainen. Tämä on feikki. No se ei haittaa. Sitten 5 on tällainen seisova kissa. Ja nyt on täällä reikä. Ja tää on mun toiseksi ensimmäinen petsi taas. Tällainen seisova kissa. Minun ensimmäinen petsini oli tämä. Tanskandokki. Toka oli tämä. Ja tossa on RPS-merkki. Ja tällä on myös se reikä. Hei, tuleko vielä tänne näin? Joo, tullaan. Häntä minä en vaihda yhteenkään seisovaan. Tai voishan sen vaihtaa 10 seisovaan, mutta muuten mä en häntä vaihda. Mutta siis muista tarjouksia tuossa WhatsAppissa. Muistakaa katsoa nyt loppuun. Mä näytän mun puhelinnumeroni. Kirjoitin sen puhelinnumeroni tälle teillä kuulkaa. Kyllä, minulla on aika huono käsiala, mutta kyllä sitä jonkun verran saa selvää. Ja kirjoitan tälle, ettei se Harry Potter albumikirjaan. Minä sanoin samalla ne numerot. 0, 4, 6, 6, 6, 3, 9, 6, 7, 0 ja 9. Muistan 0, 6, 6, 3, 9, 6, 7, 0, 9. Katsokaa itse.